tapainen esitys, vaikka tuli huonompi jakso, niin pystyttiin aina nostaa peli senkin jälkeen hyväksi. Ja hyvät joukkueet tekee niin, kun on pelaajia pois, niin hyvät joukkueet menee yhteen ja huonot joukkueet hajoaa. Ja me mentiin tänään yhteen ja päättiin tosi hyvin joukkueen. Ylpeä vierasvoitosta, äärimmäisen koko joukkuetta vastaan ja pieniä tai vähän välillä isompiakin vastoinkäymisiä on meillä viimeisen viikon ajan. Ja niin kuin Antto yllättävän kypsästi nuori mies totesi tuossa, että hyvät joukkueet menee yhteen silloin ja tukee toisiaan ja niin huonot joukkueet saattaa lyödä läskiksi ja meidän joukkue niin kuitenkin tuli hyvällä sykkeellä tänne ja me tiedettiin tietysti myös se, että Kailille tämä oli iso peli tulla tänne näin ja haluttiin antaa hänelle niin kuin hyvä peli ja yrittää ottaa voitto tänne. Pikkasen meillä peli sekos siinä paikkaa vastaan ja meni semmoinen 3-4 minuuttia, että me ei saatu oikein mitään aikaiseksi. Sen jälkeen vähän hifattiin, että ei voi olla ihan niin passiivinen ja saatiin tilanteet saatiin kyllä, mutta heitettiin niin kuin valimattomasti niitä jossain vaiheessa. Mut päästiin takaisin juonesta mukaan ja niin kuin sanoin, tosi ylpeä tästä vuodesta. Niin kuin mä sanoin, että tämä oli yksi miellyttävimmistä koripallon tapahtumista, mitä vähän aikaa on. Mun mielestä se peli oli molemmilta joukkueilta erinomaista korista. Sitä oli kiva katsoa laidalta. Niin sen tiedetään, että jos vastustajan pelaa kuudella pelaajalla, niin me yritettiin vähän painostaa niitä ja saada niitä väsymään. Siellä on kova kuntoisia jätkiä, ei mitään. Päästiin peliin mukaan vielä ja se oli ihan anybody's game. Niin pois miten oli mukava katsoa tuota peliä sivusta ja olla osallisena siihen, että tämä on nyt meillä kolmas vai neljäs peli, mikä on ollut erittäin korkeatasoinen ja kertoo tästä meidän liigasta. Ja me tarvitaan kaikki tekijät, niin seurajohdosta, perotuomareista, lehtimiehistä, pelaajista. Kaikki tarvii lisää harjoitusta sillä, että me pystytään tarjoamaan näille meidän katsojille tasapuolista ja hienoa korista. Tämä on hieno laji. Ei niin kuin millään tavalla niin kuin tunnu edes pahalla, että häviää. Tämä oli hieno. Tällä meidän pelillä niin olisi kaatunut tosi monen joukkoon tässä sarjassa. Koulut on tämän verran paremmin meitä tällä hetkellä ja katsotaan mikä kuuluu.